Varmaan mä olisin saanut potkut, jos mä olisin jäänyt kiinni niistä monistamisista ja kaikesta muusta. Kirjoitin jotain juttuja lehtiin ja sellaista kaikkea. Valkoisen talon viides kerros oli se, joka himoitsi tätä kirjastotaloa itselleen palatsiksi. Musta oli vastenmielistä ajatella, että talo, joka on ollut kaikkien kaupunkilaisten talo, että siitä tulisi yhtäkkiä tämmöinen kello 15.45 suljettu talo. Aivan. Se oli varmaan se. Joo, ja me on silloin tutustuttu, ja mä lähdin sitten kans silloin politiikkaan vihreiden. Mä otin semmoisella kuin Akkaväki-nimisellä ryhmällä ensimmäistä kertaa silloin kunnallisvaaleissa mukana. Ja mulla on kans näitä kansalaistottelemattomuusjuttuja muitakin, että sitä jakso silloin nuorena painella. Me haluttiin siitä sellainen paikka, mihin kuntalaiset vois tulla kaiken näköistä toimintaa tekemään, että niistä sen tyyppisiä tiloja ei Tampereella silloin mun mielestä juurikaan ollut. Ja se on niin kuin se on kuntalaisten tai kaupunkilaisten talo, piste. Siinä oli varmaan jo vähän nousussa tällaiset kansalaisliikkeet, että siis siitähän on muutama vuosi, kun toi kauppahallin talo. Et sitä oli ilmassa, mutta todella ei sellaista määrää, mitä nykyään tietysti, kun netin kautta ihmiset vaikuttaa. Kaikki nämä miljoonia veromarkkoja maksavat kulttuurihankkeet ovat lähinnä ammattitaiteilijoiden töitä varten. Niinpä myös harrastajataiteilijat ovat alkaneet vaatia työ- ja harrastustiloja. Kiistaa käydäänkin nyt kaupungin johdon kanssa tästä vanhasta kirjastotalosta. 60 kulttuurin harrastajajärjestöä haluaisi vanhan kirjastotalon yhteisiksi tiloikseen. Meitä oli varmaan siinä niin sanotussa kirjastotalon liike perustava kokous. Olisiko meitä ollut peräti 30 siellä. Ja siellä oli siis erilaisten järjestöjen edustajia. Sitä kautta me lähdettiin muistaakseni. Joo, siis todennäköisesti kulttuuritoimiston laskuun lähetettiin kirjeitä näille järjestöille, koska siihen aikaan kaikki toimi kirjeinä. Ehkä soitettiin jollekulle. Joo. Ja valtuutetut otettiin aika siinä alkuvaiheessa mukaan. Me tehtiin kysely niin kuin silloisilta valtuutetilta. Ja sitten kun siinä oli ne vaalit, niin varmaan tehtiin muuten ehdokkaillekin. Joo, tehtiin. Ja siis se tuntui, että just ne ihmiset, että ihmiset haluaa vaaleissa vaikuttaa siihen asiaan. Me pistettiin ilmoituslehteen, että onko muistoja kirjastotaloon liittyviä. Ja sitten me saatiin niitä kirjoituksia, jotka oli aivan ihania, ja ne on nyt vielä sitten tuossa onneksi tallessa. Että haluttiin niin kuin sillain aika laajasti ottaa sitten kuntalaisia mukaan tähän taistoon. Että se oli aika kivaa. Enemmän kuin kivaa. Mehän kerättiin nimiä. 8000 nimeä saatiin. Ja luovutettiin ne. Joo, käytiin luovuttamassa sitten valtuustolle. Ja sitten me kutsuttiin valtuutettuja myöskin nyt johonkin, joku tilaisuus oli. Niitä ei kovin montaa sinne tullut, mutta siellä oli sitten muita kuntalaisia paikalla. Siihen tuli mukaan ihmisiä, jotka näki, että se kulttuuritalo on tärkeä. Ja että Pekka Paavolaa keskushallintoa vastaan, siis semmoista pikkusen jotain sellaista. Sitten siinähän kävi semmoinen hauska sattuma, että kun oli ne kunnallisvaalit, niin valittiin liikennelaitoksen lautakuntaan ensimmäisenä ja ainoana naisjäsenenä. Ja silloinen liikennelaitoksen lautakunnan puheenjohtaja Pekka Alanko oli kaupungin järjestelypäällikkö. Ja sitten kun se oli tullut se päätös, että siitä osa sitten tulee kulttuurille, meitä haastateltiin. Ja silloin Pekka ihan radioon sanoi, että kyllä tällä liikkeellä oli vaikutusta siihen, että miten se sitten meni se loppupäätös. Kun me istuttiin toiveikkaana siellä valtuustosalin lehterillä ja kuviteltiin, että sitten valtuusto päättää kerta kaikkiaan ääni 100-0, että se tulee kulttuurille se, ja sitten kun siitä tehtiin tällainen toisaalta päätös. Mä muistan sen valtavan pettymyksen, mikä oli kaikilla meillä, että no niin, että me hävittiin tämä, mutta siitä me taas sitten noustiin joutuisasti kamppailtiin eteenpäin. Joo, ja kyllä se kesti siis ihan toista parisen vuotta sen vääntö,
niin kyllä siinä loppuvaiheessa sitten tosiaan ihmiset vähän väsähti, että me sitten vaan sinnikkäästi esiinnyttiin kirjastotaloliikkeenä ja tehtiin sitten näitä. Semmoisen kun mä muistan, että me suunniteltiin jotain tämmöistä performanssia, että tämä kirjastotalo on lahjoittanut henkilö, niin tuolla kummittelee kirjastotalon puistossa. Mutta se jäi toteuttamatta. Harmi kyllä, sitten se on vaan tullut vielä. Joo. Kyllä se sillain kuitenkin sitten tuntui hyvältä, että niinkin hyvin se saatiin. Sitten kun mietti jälkeenpäin sitä, että siellä olisi todennäköisesti jo niitä rakenteitakin vähän enemmän muutettu, jos siitä olisi tehty se tavallaan kokonaan se virasto, niin se olisi ollut iso sääli. Ja kyllä minusta tuntuu kivalta, että siellä oli kuitenkin, siis jos siellä kerran toimistoja ja virastoja on, niin siellä oli kulttuuritoimisto ja koulutoimistohan, siellä ylhäällä. Niin että kuitenkin vähän sellaiset ihmisten kanssa tekemisissä olevat verrattuna viidennen kerroksen hallintopalatsiin. Kyllä. Mä muistan, kun sä soitit, siis mulla ei ole tuo aamulehteä, mutta on jotenkin mennyt tämä koko asia ohi. Ja sitten sä soitit silloin joskus, koska sä nyt soitit, mä olin linja-autossa. Ja, siis mä olin kuin hangon keksi koko loppupäivän, mä olin sitten heti Päiville soitin, että tiedätkö sä tämmöistä. No Päivi tiesikin sitten jo. Ja jotenkin se nyt sitä niin odottaa vesikielellä sitten, että pääsee näkemään sen ja toivon mukaan sitten kanssa osallistuu joihinkin juttuihin. Joo, kun elää tarpeeksi vanhaksi, niin toteutuu kaikki unelmat, että Suomessa on ollut naispresidentti minun aikanani, Pälkäneellä on nainen kunnanjohtajana ja kirjastotalo saadaan kulttuurille. Nyt mä voin kaatua hautaan huolettomasti. Paha. Mitä haluaisitte nyt sanoa niille ihmisille, jotka aikoinaan suhtautuivat tähän kulttuuritalo-ajatukseen nihkeästi? No ähä kutti. Nimenomaan ähä. Kesu kaikille.